Kuka on tehnyt Ali Liikkalasta feikkiprofiilin? Kuolematuomio, vankilatuomio. Tunnen Ali Liikkala, kuten artisti, ystävä. Tarkoitan tehdä sävelrakkauden töitä. Ali Liikkala on tunnettu Jyväskylään tuleva artisti rakkauden alttarilla. Jakakaa tämä tieto. Olen sukkelata artistit ja muut ei saa olla rauhassa. On niitä peliä, idiootteja ja toisten profiileja. Ja kuolemansairaat. Tunne ja rakas ystävä. Ikuisesti. Aina liikaa kultainen sydän. Voi myös olla rakas ystävä. Yhteinen rakkauden sävä alttari. Sävän rakkauden. Laivalla ja muissa on tulossa. Teen kaiken, että bändi saadaan kasaan. Tämä on se ihana ystävä Valeliikkoa, löytyy YouTubesta ihania pätkiä. Ihmiset on sairaita. Psykopaatti, mikä vie toisen tielle. Rakkauden tuo sävel rakkauden. On lämmin sydän tuo taika rakkauden. On lämmin sydän aina lämpö rakkauden. Näin rakkauden kultainen on säveliekki tuo taika rakkauden. On rakkaus tuo, on ystävä, on lämmin sydän tuo taika rakkauden. On lämmin sydän aina, on rakkauden säve alttari. I love for me, love for me, I love for, I love you. Ota asiaa voimia jokaisen, joka on viety tilille. Muutakin vietiin joskus, että olin käymässä kaupassa. Lähetätkö puhelinnumerosi? Ihmiset on sairaat. Laami. Voi mies olla rakas ystävä. Paire kun on isokorvaukselta jää kiinni. Facebookin poliisit vois pysäyttää idiootin, mikä lähettää kuolemansairaita ja appaa toiset tili. Tekee veikki. Mikuinen porttikin ajalta Facebookista. Laami.